Hyvää huomenta, tai aamu oli jo 5.40, nyt kello on joku 11, mä oon tunnin myöhässä täällä, mutta täällä ollaan. Suksi se pampajalla. Spitti jo rikki, vaan ruvetaan tekemään snowsurfia. No. Tämä on teillekin nyt semmoinen pilottiprojekti. No, mä oon 5 vuotta sitten tehnyt viimeksi lumisurfia ja muutamia tehnyt, että nyt on vähän niin kuin lähdetään miettimään, että minkälainen se aataa voisi olla. No niin. Ajatuksia on, mutta katsotaan, että mitä saadaan tuohon noin sitten konkreettisesti aikaiseksi. Tehdään tota noin ekana semmoinen plattu, mistä pystytään lähteä seippaamaan, minkä kokoinen oikeastaan vaan. Olisi hauska pitkästä aikaa tehdä semmoista niinku old schoolia seippausta silleen niinku ihan käsipelillä enemmän. Että ei mitään niinku tietokoneella piirtelyä ja sitten tota noin, tekisi sen seipin, mikä sitten se sitä platusta lähdetään jyrsiä työstä se loppuveto. Se olisi siisti. Ja sitten meillä oli se, että yritetään vielä saada siitä tehty splittiversio. Se olisi kova. Joo. Se vaatii ajatustyötä ja vähän. Joo, oikeastaan se, mä en usko, että se on ihan hirveä Amerikan temppu lopulta, mutta sitten se justiinsa, että ei kannata varmaan lähteä sitä tekemään heti suorilta silleen, että sitten jos toteaa, että shape on paska, huono, niin sitten se, että parempi tehdä vaan tommonen niin kuin, ekana vähän yksinkertaisempi testata, että homma toimii ja sitten tehdä se splitti siitä. Joo. All right. No, ruvetaanko tekemään? Tehdään. Mikä siinä on, että tehdään tämmöisestä ohkaisesta viilusta ja sitten? Saha muotokopioituu tosi paljon helpommin. Ja sitten se, että en jaksanut lähteä vaneeri kauppaan nyt, että mulla on lonkkareita ja skeittiä ja kaiken tämän takia, että aina niin löytyy näitä valmiiksi, niin sillä on hyvä tehdä. Ja sitten tuolta saadaan tehtyä paksunetulla epoksilla se. Joo. Ja sitten sitä saadaan ihan hemmetin tukeva siitä liimasaumasta. Että se on pikkasen jömpsäkämpi vielä mitä ilman. Laitetaan siihen 4 kerrosta viilua tälleen pitkittäin. Joo. Niin sit se tuo sitä just pituusjäykkyyssuuntaa siihen. Joo. Ja sitten laitetaan siihen 3 kerrosta silleen, että ne on, menee poikittain. Joo. Niin sitten ei käy silleen, että jos se olisi pelkästään näin päin, niin sitten se menisi näin se viilu. Koska sitten näin päin, niin sittenhän se ei samalla tavalla halua tähän suuntaan hiota. Ja laitetaan noin tässä vaiheessa ihan vaan tuolta niin kuin teipillä vaan vähän reunasta silleen valeeseen. Okay. Me saadaan tää niinku jo kohta lamihointiin. Ja sitten tossa on toi alimmaksi tulee sitten toi oikee pohjamuovi. Joo. Niin sit saadaan se luisto siihen. Koivuviilusta lähdettiin tekemään, ihan kotimaista koivua. Epoksilla laminoitiin ja sitten laitettiin siihen viilun pintaan ihan ohutta epoksia sen takia, että se menee pikkasen sinne puuhun. Ja sitten sen päälle niin ihan samaa epoksia, mutta piituhkalla vähän paksunnettuna. Niin sitten se täyttää sitä, niin tolleen liimatessa puuta, niin kannattaa aina vähän pikkasen paksuntaa, niin tulee niin selkeästi kestävämpi sit siitä rakenteesta. Ja nyt se sitten, kun se on laminoitu kasaan, niin sitten se laitettiin tuonne prässiin. Siellä se on sitten aika kovassa paineessa ja sieltä puristuu ylimääräiset epoksit veksi. Ja jos tuo rakenne tuli meikäläisen hatusta, niin tuo loppu sitten tulee nyt shape vetään tuolta kaitsuhatusta sitten, että katsotaan minkälainen siitä tulee. Hirveen vittunut päällä. Teet toista sapluuna ja yrität sit tehdä se. Ei niitä käsivaralta tehdä. Ja tässä pitäis olla keskiviiva ja... Ei saata. Aivan väsyneenä pikkujouluista. Vieläkin silmät aivan ristissä yrittää vaan jotakin. Tulee tänne näin hyvässä yhteistyöhengessä. Niin annetaan kuulosuojelma, missä lukee faktuun heti. Ja... Sitten vaan vittu. No mutta heti on kyllä kotoinen olo.
siinä haettiin niinku tällaista ruumisarkkumaista röyhettä roolia, että siihen voi sitten laittaa semmoisen kuolleen pääkalloon käden tuosta. Perää on vähän tiukempi, että se uppoo sinne puuteriin, ja tää on aika iso. Ja sitten, no tää tuli Janin pyynnöstä tää, että pitää olla suora, että sillä on hyvää splitaata. No mikä sun perstuntuma, onks tää niinku ihan sysipaska vai onks tää niinku laskettava? Tulee ihan varmasti laskettava. Siis mun todella niinku, ihan varmasti tulee laskettava. Jotain ominaisuuksia ihan sataa varmasti siitä haluaa sitten muuttaa sen jälkeen, kun sitä on laskenut. Se on jotenkin, se ei ole semmonen niinku kylmäksi jätä toi muoto. Et se on, siinä on jotain rouheutta. Tässä nyt on sellainen tilanne, että me ne laitettiin nyt tuohon yöksajaksi tuonne prässiin uusi setti ja siitä lähti kaksi viilua pois. Nyt on 7 ja 5 siitä tulisi, niin saa vähän keveyttä. Tää on aika ronski raskas ja sitten tää on aika jyhkeä jäykkyys, ei tarvi olla ihan näin tiukka. Niin. Tämä päivä olisi tässä. Jatketaan huomisen päivän parissa, missä meillä olisi tarkoitus ottaa se ohkaisempi versio ja sitten leikataan sen muotoon ja lyödään näihin lakat päälle ja yritetään käydä jostain etsimässä tähän semmoista vähän muovifoomia päälle, että jalka kestäisi hyvin. Ja sittenhän meillä olisikin tesuutusvaihe ja mietinnässä on vähän tämän perää ja kaiken käyttäytyminen, mutta tässä saattaa olla meillä ihan aihio splitti snowsurfi, niin hyvinkin lähellä. Vai mitä, Jani? Kyllä mä uskon, että se on ihan niin kuin hyvinkin lähellä. Että justiinsa noissa niin kuin seipissä otettu jo nyt huomioon se, että se on sitten splitattavissa suhteellisen helposti. Ja... No, mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin huomenna jatketaan. No se. No good morning, Ella vaan. Nyt tuli just prässistä uusi dekkipohja ja tää on jo nyt aika kevyt, vaikka tässä on aika paljon tätä ylimääräistä, kun päästään ajaan. Tosi mielenkiintoista. Me käytiin tuossa vähän vaklailee muiden valmistajien snowsurfeja tuolla Havumäki-räntsillä ja huomattiin, että meillä saattaa olla vaikka hitti tässä. Kyllä. Oli siis niinku flexit ja kaikki oli vähän niinku mennyt aika lailla oikealle tontille heti suorilta. Sitten vaikka oli pikkasen kuumattelua eilen siitä, että ollaankohan nyt kuinka liian jämyissä, mutta kyllä siellä kulttuuriministeri oli sitä mieltä, että tämä on oikealla tontilla olla. Tämä saattaa jopa olla liian löysä. Mut me kyllä aina tykännyt löysästä enempää. Ei ole löysän voittanut. Kyllä. No niin, hommahan on edennyt siihen pisteeseen, että meillä on paksumpi dekki, mikä on jäykempi, ja sitten meillä on ohuempi dekki, mikä on obviously vähän löysempi versio. Mutta se on myös kevyempi, eli sen pitäisi olla ketterä. Me on käytetty tässä niinku pyhän splitin eri muotoja. Shapeit, niin ne on kyllä lähtenyt aika lailla Janissa vähän vapaasti ja pikkasen haettu kulmaa sieltä täältä ja skede shapeja käytetty ja kaikkea. No, että lähdet sitten tästä demotta. Piti lähteä tuonne Punkaharjulle, mutta pakko sen käydä noin testaamassa pohjoisesta, niin nyt pitää ruveta säätää, että mihin mä lähden niitä testaamaan. Joo, painettiin tuossa laaserilla siihen pusun logoon ja sitten toi Holy Diversin logo, mikä on tämmönen lumilautalaskuseura, niin Simppikselle vaan terveisiä. Niin sitten tuossa vedettiin lakkaa pintaan. Se lakkaa, se on aina tosi kuumottavaa, kun sillä sä pilaat sen koko homma ja meikä aivan keila lakkaamaan, mutta Jani aina pakottaa mut lakkaamaan, niin siinä ei voi mitään. Pitäis varmaan vähän tarkemmin vetää, kun mulla aina heiluu kädet tälleen näin ihan liian litoja. Meissi, kattokaa tuolla formulat menee. Samaan aikaan katsoa tosi kuumottava. Räikkönen keskeytti. Kimille iso, se on kyllä ollut meikäläinen, on kattonut 2007 Never Forget. Sitten me päästään asentamaan seuraavaksi tämä meidän pinnotetta vähän, että miltä se jalka tuntuu siihen.
ehkä tää voitais lyödä siihen päälle, joo. Tässä on nyt saatu valmiiksi. Tässä on kevyempi versio. Tää on itse asiassa tää on jätkän foomittama ja tää on meikäläisen foomittama. Mulla oli tämmönen yksinkertaisempi, Janilla oli vähän kunnianhimoisempi foomitus. Foomin materiaali meillä on hukassa, se on varmaan heti myönnettävä. Se on ihan selkeä, se oli semmonen, että äsken käytiin vaan katsoa, että mitä sunnuntaina Jyväskylästä saa. Niin. Pari hommaahan me tietää heti, että me halutaan pikkasen erillinen pohjan muoto sitten. Ja, mutta kunhan tietäis vähän pitemmälle, niin sit voidaan ruveta miettimään sitä splittausta, että miten tää splitataan ja minkälaisella kilkkeellä se asetellaan. Mutta eka tätä hautakiveä pitää lähteä. Tää on ristitty hautakiveksi, tää on sen muotoinen tää shape. Tätä pitää lähteä vähän testailemaan, että miten tää sit käyttäytyy lumessa. No, miten sit tommonen ammattisuksiseppa on mieltä tästä? Siis ihan hito hauska projekti. Se, että justiinsa liian harvoin nykyään kuitenkaan seippailee jotain vaan tuommoisia ottaa noin, niin lähtee vaan miettimään siinä, että sittenkö se niin eri juttu sitten tehdä kuin siteillä oleva joku semmoinen, mitä vähän edes joutuu miettimään, että miten se menee toimii rinteessäkin, niin tossa on niinku jatkokehittelyä aika paljonkin. Pistäätte kommentteihin, että kumpi teippas paremmin, Jani vai minä? Noi, eikä tarvitse laittaa. Tää on selvä peli, totta kai minä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Ja tuossa alapuolella linkki Pusuun verkkokauppa, jos haluatte käydä katsoa, sieltä löytyy näitä suksia ja lautoja ja splittejä ja splättejä ja mikkejä, makkeja, moroa.